Me ollaan täällä SOP Helsingissä 2015 Radbrun tiskillä. Mulla on tässä Eikka ja iso Upshot Not Whole IPA. Voisitko kertoa lyhyesti tästä bissestä jotain? Toi on semmoinen uuden ajan brittihumalalla humaloitu IPA, missä on mallaspohjaan pistetty pieni twisti tuolla biskit-maltaalla. Siinä on Archer Pioneer Chester humalointina. Se on semmoinen ihan hauska, mukava tuttavuus. Vähän kompleksisempi kuin mihin porukka on yleensä tottunut. Niin sellaiset, jotka on ehkä vähän uusia IPA-saralla, niin saattaa olla vähän yllättyneitä, että niin kuin mikä ihme tää on. Mutta niin, se jakaa kivasti porukan mielipiteitä ja se on aina hyvä juttu. Okei, kuulostaa mielenkiintoista. Mehän ei olla uusia IPA-saralla. Maistetaanpa. Tämähän on tosi hyvä tämä teidän Upshot Not Whole IPA. Näytti siltä, että se vissiin kuitenkin vähän tökki, kun se meni noin hitaasti. Ei, siinä oli just sen verran hyvä humalointi, että se vähän puree vastaan. Kiitos paljon, Eikka. Kiitoksia.